Tervetuloa seuraamaan kanavointisarjaa. Jaksot tulee tiistaisin ja torstaisin, ainakin näin aluksi. Okei, eli oltiin jonkinlaisella laivalla. Se ei ollut kalastuslaiva, tai jos oli, niin se oli iso kalastuslaiva. Luultavasti kalastuslaiva tai jonkinlainen, millä kuljetetaan jotain, mutta ei mitään konttilaivoja ja muuta. Ei mitään isoja konttilaivoja, eikä ollut niin kuin, välttämättä ihan nykyaikaa ei ollut. Tämä on ehkä jotain 50-70-lukua ihmistä vaatetuksista päätellen. Ja ollaan niin kuin merimiesmeningessä, ollaan semmoisella laivalla, missä on paljon miehiä. Ja siellä on tavallaan niin kuin eri joukkueita, mitkä sitten harjoittelee ja tekee juttuja siellä. Ja siellä sitten pystyy nousemaan. No se niin kuin eri tehtäviä siinä laivastossa tai laivalla. Se ei käsittääkseni ole mitään armeija juttua. Siellä ei ole mitään aseistusta tai muuta niin kuin julkisesti ainakaan. Ei ole armeijan laivoja. Mut kuitenkin jotain. Sanoisin 70-lukua, ehkä 50-luvulla enää, ei se niin pitkä ole, ehkä 72 tai jotain tämmöistä, mutta kuitenkin niin ollaan siellä laivalla ja siellä on tämmöinen tyyppi, mikä on todella niin kuin älykäs ja sitten hyvä kaikissa nopeustehtävissä. Sitten on simuloidaan semmoista laivan uppoamista, eli joku paikka menee rikki jossain ja toinen juttu toisessa paikkaa ja niin edespäin, ja että miten se saadaan estettyä ja miten pitää toimia tietyissä tilanteissa, jos toinen pori rupeaa uppoamaan, niin miten pitää sitten toimia ja niin edespäin. Ja sitten siitä, jos simulaatio onnistuu estää laivan uppoamisen ja muuta, niin sitten pystyy nousemaan asteikossa ylöspäin, sitten siellä saa parempaa duunia siellä laivassa sitten. Mutta sitä ennen pelataan sitten joukkuepelejä, semmoinen pullokorkkipeli juttu, että on niinku keltaiset ja mustat ja on sama, molemmilla on sama verran määrä pullonkorkkeja ja sitten on niinku toisen tehtävä on tai niinku ne siinä voi puolustaa sitä omaa aluetta tai sitten voi hyökätä toisen alueelle ja siinä voi kuljettaa jonkun tietyn jutun sinne toisen alueelle ja sitten siinä on niinku tietyn väriset pullonkorkit, niin jos siellä pitää, oliko toisen juttua omalla alueella tarpeeksi kauan, olikohan 30 sekuntia, niin sitten voittaa. Tai jos saa ne kaikki omat jutut toisen maalialueelle, missä on sellainen pieni reikä, mistä niin pitää saada niitä pullonkorkkeja, niin sitten voittaa. Eli kahdella tapaa. Eli jos molemmat esimerkiksi lähtee hyökkään, niin pitää toista nopeammin saada omat pullonkorkit toisen puolelle. Tai sitten pitää omalla alueella sitä yhtä toisen korkkia. Ja mutta se ilmeisesti riittää, että se on sinne. No kuitenkin tässä kävi sillä tavalla, että ne toiset oli. Tuntuu, että tämä niinku pelaa yksin, nyt ilmeisesti oli karsittu siitä sitten. Ja hän oli päässyt finaaliin ja hänen strategia oli nyt sitten nopeasti pommittaa ne vastapuolen eli mustat korkit sinne maalialueelle tai sinne niin kuin saada toisen sitä. Ja hän oli siinä todella nopea sitten. Mä en tiedä osa sataprosenttisesti mitä toi peli menee, mutta siinä on just tällä, että täytyy niin kuin, tää on niin kuin pääsäännöt siinä. Siinä on kahteri tehtävä mitä voi tehdä. Ja mutta hän sitten todella nopeasti, että niinku se toinen sai sen jonkun yhden jutun, mitä se pitää siellä sitten jo omalla alueellaan.
niistä pullon korkeista, eli sormien kanssa, niin jotain niitä pelataan. Sitten se rupeaa todella nopeasti vetää sinne maaliin, yksitellen. Ja saa siinä ennen kuin tuo 30 sekuntia on täynnä, niin saa tehtyä ne kaikki, saa ne sinne kaikki sinne, ne pullon korkit sinne sitä pienestä reiästä lauttua. Eli sormilla pelataan siinä pöydällä ja on niitä korkeja. Sitten vastapuoli on jotenkin huijannut. Tän saa ne kaikki. Ja sitten katsotaan sitten, kun korkit täältä puuttuu yksi ja jotain tällä. Ja sitten hän näyttää, että eihän tässä on niinku, että nämä korkit on muutenkin vähän väärin. Että nämä keltaiset, niin täällä on niinku, tämä yksi on eri värinen esimerkiksi kuin nämä muut. Et juu, se saattaa nyt olla eri samppanjapullosta se päällystä, kun niissä on esimerkiksi päällystetet, mutta se on kuitenkin keltainen. Niin on, miten nämä mustat sitten voi olla, että hän kyllä selvästi kaikki näkee, että hän laukoi ne kaikki sinne siinä ajassa ja muuta, että ei tässä näy, ja sitten joltain löytyy se yksi musta, ja sitten missä vaiheessa se on sitten, että ne on selvästi ottanut sen pois pelistä, sen musta jo etukäteen ja tälleen. Ja siinä on pitänyt neuvottelua sitten ja muuta, ja että sitten kuitenkin tehdään äänestys, ja hän sitten oli nopeampi tossa, niin hän sitten pääsee sinne finaaliin, eli siihen laivan upotussimulaatioon. Sitä käydään sitten muutamia kiertoja läpi, mutta hän todella nopea, hän pitää juosta paikasta toiseen. Ja tarkoitus oli tehdä päivällä 3 kertaa se, mutta se siirtyi se 3. kerta illalle. 2 ekaa kertaa on tehty, ja hän tietää jo apat, mitä siinä niinku tapahtuu. Mutta hän vähän niinku siitä, että okei, tuolla tapahtuu, täällä tapahtuu, tuolla tapahtuu. Että siinä on aina jotain niinku muuttuvia tekijöitä. Kun se on 2 kertaa tehnyt, niin se tietää, että okei, tuolta kuuluu jotain. Hän oli siellä toisella puolella kattoos. Sai sieltä suljettua pari hanaa, mikä voisi niinku vaikuttaa vedenkulkuun, että se helpottaa evakuoimista tulee sitten, kun siinä vaiheessa, kun se uppoaa esimerkiksi. Mutta sitten toiselta puolelta niin on se putki, mikä on irronnut. Mikä on sitten toisessa testissä selvinnyt, niin nyt se menee sitten valmiiksi sinne siihen ironelle putkelle, eli se juoksee sinne heti, kun testi alkaa se 3. Ja on tosiaan nyt on ilta. Ja se juoksee heti sinne, se rupeaa pitää sitä putkea siinä niin kuin kohdalla, että kun se testi alkaa, että tällä ja, tai se on alkanut ja se menee sinne, mutta se tietää, että se tietysti kohtaa irtoa ja juoksee sinne nopeasti ja sitten se laittaa sitä, mutta sitten se samalla se juoksee vähän pitemmälle sitä ennen kuin se juoksee putkelle, että se näkee, että onko siellä toisella puolella mitään, ja se näkee, että siellä on joku kapteeni jonkun tytön kanssa. Se ihan sekunnin vilaukselta näkee sitä tyttöä. Se on pakko juosta nopeasti takaisin sieltä, koska se tietää, että se putki irtoaa kohta. Ja sitten se just saa sen putken pidettyä paikallaan, kun se alkaa, ja sitten se menee siitä se juoksee toiselle puolelle ja muuta. Ja tarina ei kerro, että onnistuiko se siinä, mutta se sai pidettyä sitä putkea paikallaan, joten se voisi teorisoida, että se putki ei irronnut silloin. Mutta se on niinku sitä 70-lukua, niin siinä on tehty vähän silleen, ja se on simuloitu tilanne, että joku sitten vetää narusta tiettyyn hetken, että tämä putki irtoaa ja muuta. Tämä ei niinku näe, jos niissä oikeassa paikassa tietenkään, että ne ei erikoista laivaa, vaan on just simuloitu siinä kannella. Ja siellä sisällä, mikä se menee, porat pyyri ja miten nämä menee. Kuitenkin eri kohteissa niinku on simuloitu sitä, että okei, siellä menee vaikka toi joku vesitankki, niin sen vieressä on nämä niin kuin sisätilan vedenkierron tankit tai muut tämmöiset nämä putket ja muut, niin sen viereen on sitten laitettu ylimääräinen putki, mikä vedetään sitten narun käsiltä, että okei, niin kuin simuloin, että täältä kohtaa avat hajoisi laiva, ja sitten se vaikuttaa sitä, että sitten tulisi reikä pohjaan, tai niin kuin tänne rupeaisi valuun vettä, ja se kelluttaisi sitten laivan sillä tavalla, että kello rupeaa uppoamaan, ja sitten simuloimalla jollain tavalla, että siellä sitten jotain lattialankkuun nostellaan ja tällainen. Mutta joo, eli tämä on se homma. Mutta hän juoksi siellä ja oli sitten tämä, illalla epäonnistuu, mutta sitten aamulla löytyy tuo kohtuullisen laiva. Tänne menee varmaan joku, sanotaan, siellä on niinku muutama eri luokka, eli 60 ihmistä, sanotaan näitä nuoria miehiä, noita ehkä 18 parikymppisiä, tämmöisiä. Ja mun en vieläkään tiedä, mikä tää laiva on, mutta kuitenkin niin. Tää on niinku tapahtunut sitten, tai aamulla sit selviää, että sieltä löytyy niinku nuori tyttö.
se niin kuin nuoren tytön ruumis löytyy sieltä laivan etuosasta. Ja oletusten mukaan kaikki nuoret miehet ovat olleet niin takaosassa ja muuta, ja on niin kuin vähän eri puolilla kuin iso laiva ja muuta, ei pysty varmistamaan täysin, mutta siellä kuitenkin sitten ruvetaan syyttää, että yksi nuori, niistä yksi miehistä olisi ollut siellä, ja missä se niin kuin tyttö olisi ollut, että siellä joku siviili osa ollut siellä, missä se tyttö ilmeisesti olisi ollut sitten. Ja se niin kuin aika lailla siitä syytetään heti, ja hän koittaa puolustaa, että tai siinä on useampaa, ketä syytetään, mutta niistä sitten valitaan se yksi, ja se sitten käytännössä se niin kuin päätetään siellä niin kuin telottaa tai jotain tuolla julmasti kiduttaa sitä, että se sillä vedetään taju, lyödään taju pois ja pistetään niin kuin narusta silleen, että sitä ruvetaan vetämään ja muuta eri suuntiin, mikä oli niin kuin tuommoista todella raakamaista toimintaa, ja siellä on niin kuin muutama niin kuin syyttää sitä. Ja sitten hän muistaa, että tai se rupeaa selvittelemään tilanteita siellä sitten, se käy tutkimassa niitä, että miten joku olisi voinut olla jossain, jos se on ollut tuolla ja tämä on ollut täällä ja tämä on nähnyt sen siellä ja muuta. Ja sitten se käy, niin kuin, sillä rupeaa selvimään, että siellä on niin kuin alueita, missä on niitä, mitkä pääsee ne korkeampiin arvoiset tai muut, mitkä on kehittynyt asioissa eteenpäin, niin pääsee vain tietylle alueelle. Ja sitten selviää, että siellä on tietynlaisia juttuja, millä on voitu kiduttaa. Ja silloin, kun hän oli siellä siinä testissä simulaatiossa, niin hän näki niitä juttuja, millä pystyy noita laivan erilaisia operaatioita sammuttamaan, pystyy vedet katkaisemaan, pystyy tämmöisiä juttuja tekemään. Ja ne liittyy jotenkin tähän juttuun. Ja niitä niin kuin koitetaan kieltää niiden olemassaoloa, koska tähän liittyy jonkun laivan upottaminen. Että joku toinen laiva olisi upotettu, niin kuin, onko tämä sittenkin sota-alus, että olisi niin kuin pommittunut jonkun toisen laivan vai mikä tämä homma on, mutta tai joku aikaisempi uppoaminen, mikä on tapahtunut tämmöisen samanlaisen laivan, niin että sitä voisi jotenkin niin kuin operoida sitä, niin se on niin kuin kielletty. Ja hän siinä simulaatioaikana, kun hän juoksi paikasta toiseen, hän pystyy avaamaan yhden paneelin, mistä hän näki, että kyllähän täältä pystyy niin kuin, laivan pystyy upottamaan, niin kuin, että jos sen veden painottaa toiseen suuntaan ja muuta. Ja hän sitten painoi niitä nappeja ja sammutti niitä juttuja siinä simulaatioaikana. Mutta eli hän nyt sitten, kun hänellä on vähän niin kuin oikeasti tutkii, niin hän tutkii niitä, tietyllä tavalla menee paikasta toiseen ja selviää, että nämä, niistä korkeapäärästä muutama on niin kuin todella väkivaltaisia ensinnäkin. Ne on niin kuin, ja ne muutenkin syytti sitä yhtä, mikä hänen mielestä oli niin kuin syytä, mikä nyt on, miltä on lyöty jo taju pois, ja sitä niin kuin kidutetaan siellä käytännössä ja peritään arusta. Ja hän on niin kuin todella, että nyt täytyy toimia nopeasti, että tämä syyt on saadaan niin kuin pois sieltä. Ja hän selvittää, että kyllähän täällä on tämmöiset operaatiot, että pystyy niin kuin aiheuttaa ja muuta, ja että sitten siellä on joku, millä pystyy antaa niinku sähkösokkeja. Ja hän sitten, joku koittaa estää sen toimintaa, niin sen sitten toimii väkivaltaisesti, niin hän sitten sillä saa sen itse sokitettua, se tyyppi, joka koittaa sokittaa sitä. Ja sitten hän menee kertoa, että täällä on tämmöistä toimintaa, mistä heille ei ole kerrottu. Että on puhuttu, että täällä ei ole mitään aseita tai muita, mutta näillä on nämä kuitenkin pystyy antaa täällä sähkösokkeja, että eikö tämä ole niinku oleellista tietoa, että jos joku nuori nainen on nyt kuolella, niin onko tämmöisiä aseita voitu käyttää. Ja sitten joku tulee sieltä niin kuin partakoneen kanssa, tällaisella, joka muka pystyy antaa sähkösokkeja, että mitä sä selität. Että niin kuin. Ja sitten hän sanoi, no niin julkisesti, että tuleppa tänne sitten, laitappa se johto ja laitappa se veteen. Ja sitten se laittaa vähän vettä siihen ja siihen, ei tää tällaista, ei, mutta laita se kellumaan vesilasiin ja koskippa siihen veteen. Ja sitten tässä ei näytetty sitä, mutta se miten se menee, niin selvisikö tämä tässä vai, mutta ilmeisesti se koskee sitten, että se tekee niin ja se on siellä, ja sitten se saa sähkösokin sitä partakoneesta. Ja eli se ilmeisesti 70-lukuun, no silloinkin oli näitä, oli tietoisia partakoneita jo niitä ekoimalle, no kuitenkin niin. Tästä voi päätellä näitä vuosilukuja hyvin. Mä en tiedä, oliko 50-luvulla vielä. Niin
Joo, niin sitten, eli kun se on upotettu sinne vesilaan, niin sitten se saa sähköiskun, niin se sanoo, että okei, okay, ja näillä oli tämmöisiä sähkösokkijuttuja täällä, mitkä on ilmeisesti samalla tavalla sitten upotettu veteen, osittain jotkut jo on niin kuin simuloitu näitä jonkinlaisia juttuja. Ja hän kertoo, että siellä osastolla on tyyppejä, mistä heille ei ole kerrottu, että siellä on lisää niin kuin, on näitä sotilaita, korkea-arvoisia tai jotain, ja ne on nimenomaan siellä etualueella, minne ei saa niin kuin mennä, missä piti olla jotain niin kuin, mitä suojataan laivassa ja tai muuta. Että olisiko sotilaslaiva kuitenkin tai jonkinlainen. Että siellä on jotain, mitä kuitenkin tärkeitä juttuja, mihin ei saa mennä. Ja siellä on todella tarkat säännöt, ketä saa mennä mihinkin. Ja tälleen tämmöinen ihan arkea. Ja hän sitten rupeaa sanomaan, että okei, no ensinnäkin, että hän tässä vähän valehtelee, mutta että silloin kun hän oli juoksi tässä simulaatiossa, ja sanottiin, että tietyt tyypit oli siellä yöpuulla ja muuta, niin hän näki siellä kolme muuta. Että ensinnäkin tätä yhtä pitäisi nyt kuulustella, tätä yhtä ei kuulusteltu kunnolla ja hänellä ei ollut oikeutta vastata, niin pitäisikö nyt ottaa huomioon, että täällä oli kolme muuta henkilöä. Että hän näki siinä simulaation aikana, kun hän juoksi, vaikka hän nähnyt. Hän ajatteli, että hän valehtelee, jos kerran ei tässä tarvitse mitään kuulusteluita tai muita, niin sitten hän sanoi, että pitäisikö heidät sitten vetää suoraan nyt sitten tajuttomaksi. Hän on niin kuin sellaisen puupalikan kanssa lyömässä, että lyödäänkö suoraan nyt taju pois tältä tyypiltä, että ei kysellä mitään. Ja tässä on nyt kolme, mitä hän on nähnyt, niin ne on siellä ollut, niin lyödäänpä sitten taju pois eikä kysellä mitään. Ja siinä aika niin kuin tilanne rupeaa käymään väkivaltaiseksi. Ja mutta kuitenkin suurin osa on siellä sitten mukaan, ne ymmärtää mikä homman nimi, että ei. Ja että mennäs nyt irrottamaan se, sitten, että, niin kuin, että nyt mennään irrottaa sitä yhtä. Että se pitää saada kuulustelua, että ei ole oikein, että häntäkään nyt kirjoitetaan, että nyt kun on sellainen uutta tietoa. Ja sitten ne koittaa selittää ne kolme, että ei ne ole siellä ollut tai muuta. Ja hän epäilee, että kun ne on ollut todella väkivaltaisesti tässä ja muuta, että ne liittyy tähän kuolemaan jollain tapaa. Eli sen takia hän väitti, että hän oli nähnyt ne, vaikka hän oli nähnyt vain sen kapteenin ja sen nuoren tytön siellä. Ja hän oli todella, se oli nähnyt lähinnä sen nuoren tytön kasvot, että se oli istunut siellä jotain niin kuin vastapäätä. Ja se ei ollut selvinnyt, että ketä se oli se ketä vastapäätä se oli ollut. Että se oli nähnyt ihan sen sekunnin väläykset, että se pitää mennä todella tarkkaan miettiä, ketä se oli, ketä siellä oli ollut. Mutta se oli nähnyt noita juttuja ja muuta, ja sitten se tuossa vaiheessa, kun oli tuota hommaa hoidettu, niin se näyttää sitten, se painaa niitä juttuja siellä. Että näillä on voitu vaikuttaa näihin juttuihin, mitä laiva toimii ja muuta, ja näillä on sitten voitu aiheuttaa erilaisia juttuja. Ja sitten kun on näitä salaisia osastoja ja muuta, että kyllähän tämä on semmoisia, että näitä, kun aikaisempi laiva oli uponnut mysteerisesti, niin kyllähän se pystyy sisältäpäin tekemään, hän näyttää sen. Eli se paljastaa tämmöisiä salaisuuksia siellä, ja siellä on semmoista natsimeininkiä, siellä on semmoista niin kuin todella raakaa meininkiä, mikä selviää sitten tämän myötä. Selviää, että kun tässä asia menee eteenpäin, niin täällä on ensinnäkin niin paljon porukkaa, että nyt siellä tehdään tämmöinen sisäinen pidätys. Ja loppupeleissä se selviää, että se on ollut kapteeni. Ja niitä muutamia korkearvoisia, mitkä on se alueella ollut, niin ne liittyy siihen naisen kuolemaan, tytön kuolemaan, joka oli sitten ollut tämmöinen raiskaus, rituaalimurhasysteemi. Ja sieltä löytyy sitten niistä alueista, mihin ei saa mennä, niin missä on tehty lippuja, niin aivan sairaita juttuja. Siellä on, niin kuin, on näihin ristilippuihin, en tiedä minkä maan lippuja ne on, mutta se voi olla vaikka Suomi, Norja, Ruotsi, mitä tahansa, mutta siihen aikaan niin on näitä kudottu näitä lippuja sitten niin kuin koneellisesti tai muuten, mitä se onkaan sitten hoidettu käsin tai koneellisesti. Ilmeisesti koneet on niitä, kun vetää niitä, tekee lippuja. Nehän kudotaan semmoisen aika tiheästi sitä niin kuin muovimaisesta materiaalista ainakin nykyään, tai mitä materiaalia se onkaan, mutta niin täällä oli semmoisia sairaita juttuja, että siinä oli niin kuin sitten oli tehty tämmöisiä rituaalijuttuja, että oli niin kuin tavallaan ristiinnaulittu niihin lippuihin. Eli ne oli kudottu sillä tavalla, tuossa yksityiskohtaisesti mulla vielä kerrottiin se. Eli tämä naisen murha ilmeisesti liittyi siihen, se oli tarkoitus, tai se oli jotenkin jäänyt yli niistä. Että sieltä oli löytynyt sitten ruumiita. Sen takia sinne ei saanut mennä, koska sieltä saattaa kuulua vähän ääniä, vaikka siellä on niinku paksut metalliseinät, tai niinku paksuu metalli tämä laiva on ja muuta. Mutta muiden pitäisi olla myös paksuja metalliseiniä, ja illalla pitää olla, ei saa poistua omista tuvista ja muuta. Että se niin kuin äänieristys tarpeeksi sitten
näin on mietitty. Mutta tuossa illalla sitten oli se ongelma, kun se viimeinen simulaatio meni vähän niin kuin liian myöhäiseen, niin se kerkesi näkee sit sitä yhtä tyttöä, mikä oli jäänyt ylimääräiseksi jostain syystä, että oli päässyt sieltä pois. Ja itse asiassa mulle näytettiinkin tuossa sitä, että semmoinen alue, missä oli niin kuin kaksi sisäänkäyntiä, missä oli oikeastaan neljä sisäänkäyntiä. Eli tässä on niin kuin herrojen sisäänkäynti ja tässä on sitten näiden perustyyppien sisäänkäynti. Ja sitten siinä on vielä kaksi muuta, mikä yksi on, ne on niin kuin piilotettuja sisäänkäyntejä, mitä ei niin kuin näe normisti, eli ne ei näytä ovilta. Mutta siinä oli niin kuin vapaamuurerien sisäänkäynti ja sitten oli vielä niin kuin tämmöisten muiden lossityyppien tai jonkun sisäänkäynti. Ja sitten vielä yläpuolelta pääsisi niin kuin linnuntietä kiipeilemään ja muuta, mitä tämä tyyppi oli sitten muun muassa käynyt sieltä. Hän oli käynyt vähän niillä puolilla myös, niin hän oli sitten nähnyt, tai oli menossa sinne toisille puolille, kun hän näki siellä semmoisen sen harhailevan tytön ennen näitä murhia, ennen kuin mitä oli tapahtunut, niin oli nähnyt sitten sen, että mitäs, mihin hän on, niinku, ja se tyttö oli, että hei, voiko hän tulla hänen kanssa nyt hissillä samaan aikaan, että oli niinku, se koki siitä jonkinlaista turvaa, eikä pystynyt sanoa, että on hätä ja muuta, ja että niinku, näitä oli viety niitä tyttöjä jo sinne niinku hissillä alaspäin, ja tämä oli niinku semmoisen alueen, että ei hän tiennyt, että siellä on niinku hissejä ja jotain muuta, että ne menee johonkin, että laivassa on mukaan vielä niinku alempaa kerrosta tai jotain, ja tällaista näin, ja se, siinä oli semmoinen todella jotenkin se semmoinen demoninen energia, se vaikutti semmoista niinku uskonnolliselta se meininki, niinku demoni uskonto ja sitten semmoinen demoninen fiilis. Elikkä, mutta sehän on semmoinen uskontojuttu tällä tavalla, että ne hierarat ja kaikki, mitä luodaan niin kuin armeijassakin esimerkiksi, että käskytetään ja toimitaan, ja sitten ylemmät tasot pystyy toimimaan, koska muut ei pääse niille tietyille paikoille, ne ei saa mennä tiettyihin aikoihin, ne tottelee tiettyjä rankkoja sääntöjä. Siinä on semmoista, se on semmoista vahvaa uskonnollisuutta, semmoista just, että niin kuin piskataan meininkiä, mitä on ollut sitten niin kuin historiasta tullut ja mitä traumaa sitten on käyty läpi ja muuta. Ja niin siinä sitten selvisi, että niitä on rituaaliristiinnaulittu niihin lippuihin, mitä sitten on myyty. Ne on sitten pesty sitä ennen muuta, mutta ne on niinku myyty sitten lippuina. Eli ne on niinku tehty sinne veriuhraus niihin tavallaan pyhän hävestys, koska se on ristiinnaulittu ihmisiä. Et se on niinku tämmöistä meininkiä on pitänyt toteuttaa, että on päässyt tasoissa ylöspäin niin sanotusti nämä satanistit. Ja tämmöistä on tosiaan näytetty, niin mulle sitten yksityisesti kohtaisesti kertoo, miten tämä on niin kuin toiminut. Eli ne on ilmeisesti vedetty tajuttomaksi tai jotain, tai ne on jo ollut osittain tajuissaan, mutta sillä tavalla, että ne on kiinni, ne ei pääse sitä lipusta. Oli vedetty naula niin kuin kantapäästä läpi siihen lippuun kiinni, siihen lippumateriaaliin, mikä on semmoista todella, niin kuin, sit samalla se niin kuin neulo on se kone sitä lippua, sitten se vetää sun niin kuin selästä useammista kohtaa läpi sinne niin kuin lihaan niin kuin syvälle selästä muutamista kohtaa, ja se nousee sitä ylöspäin, miten se nyt voikaan mennä. Kädet on levitetty sit sivuille, ja sitten käsistä menee läpi, kun se kone tulee siihen kohdalle ja niin edespäin. Eli se on, mä en tiedä missä vaiheessa, että onko se siinä niin kuin alussa, kun se rupeaa muodostamaan sitä lippua, mutta te voitte miettiä, että millä tavalla vaikka mattoja kudotaan. Mutta tuossa se niin kuin neulo, se tai jollain tavalla niin kuin semmoinen piikki menee sieltä, mikä niin kuin sitten tietysti väleistä. Eli ehkä se on jossain vaiheessa, että siinä on se jonkinlainen kehikko tai runko, niin sitten siihen laitetaan ihminen ja sitten rupeaa vetää siitä läpi, niin ja sitten ne ruumiit sitten kerätään pois ja niistä saadaan sitten sitä adrea talteen samalla. Eli se on semmoinen suora rituaali, niin kuin satanistinen rituaali, eli se on, niin siinähän päästään sitä ristiä samalla, ja sitten ne sitten vielä, niin kuin niitä myydään sitten, ja sitten niitä on tuolla jossain saloissa tälleen, tai jossain laivan jutussa, tai laivan salossa tai muuta, että ne on niin kuin, ne vampyyrit kokee, että ne niillä sitten omistaa tätä meininkiä samalla, että he on häpäissyt Jumalan, ja he on sitten samalla, niin kuin, ne kokee meret niin kuin heidän alueekseen, ja että Jumala loi maan, ja heillä on sitten meri, ja siellä on ne kuolleet sielut merellä, mitä he omistaa.
mihin liittyy nämä kaikki muutkin rituaalimenot ja millä tavalla he sitten kokee myös, että maassa olevat ihmiset on heidän omaisuutta tietyllä tavalla nämä tiettyihin salaseuroihin kuuluvat, mitkä on sitten on perustanut rahajärjestelmät ja muut orjuutusjärjestelmät. Eli tällainen. Eli tämä sitten tämän prosessin kautta on niin kuin tiettyjen vaiheen kautta, niin hän pystyy paljastamaan tätä, koska hän sattuu olemaan se simulaatio vähän venyssä sinne illalle ja muuta hän siellä sitten, kun siellä oli alkuvalmistelut niihin naisiin liittyen, ja se yksi oli päässyt vähän karkuun, ja hän oli nähnyt sitä ja muuta, ja sitten sen simulaatio aikana näki vielä, että se mikä oli silloin hissillä minun alaspäin joskus, kun hän oli siellä jossain kiipeillyt, niin päivän aikaan niin oli sitten illalla ollut siellä niin kuin keulan puolella, ja sitten selvisi, että se oli se kapteeni, mikä oli, ja ketään hän ei aluksi uskonut, että se voi olla kapteeni, koska silloin auktoriteettivalta ja kaikki pelkäs sitä ja muuta, mutta sitten ne ymmärsivät, mikä se energia siinä on, että miksi tietystä asioista ei puhuta, miksi tietyt alueet suojataan, miksi aina niin kuin se sille niin kuin kapteenille tai järjestelmä vannotaan ne valat ja miksi ihmisten ne robotteja ja muuta, mutta kun tämä oli sellainen tunteella ajattelija, tämä ei niin kuin mennyt tämmöisiin hypnoosijärjestelmän pakotus, näin on ennenkin tehty, nyt tehdään juttuihin. Hän mietti sydämellään ja hän oli todella hyvä just siinä, missä hän teki. Hän oli nopea näissä jutuissa. Hän nopeus oli hänen juttu. Eli hän juoksi, hän pystyi juoksemaan kahdella kädellä todella kova, jos oli pakko. Eli kun laiva merellä kallistuu välillä silleen, että se on todella niin kuin rankoissa kulmissa, niin hän oli oppinut vetää ylämäkiä käsillä. Että hän pystyi melkein juoksemaan käsillä kovempaa kuin jaloilla. Kun oli tämmöiset rankot olosuhteet ja hän sitä ajattelee, että oli treenauttanut siinä hyvin itseään myös. Eli tämmöinen, tästä sai hienon salapoliisin tarina, että miten tämmöinen homma selkeä ja miksi siellä toimitaan tällä tavalla, että nopeasti löytetään vain joku syytettävä ja sitten niin kuin taju pois ja niin edespäin. Eli että se ei pysty puolustamaan itseään. Mutta sitten tässä selvisi tosiaan ja sitten en tiedä oliko nämä kolme tai nämä muut, mitkä oli niin innokkaana siinä sitä vetästä taju pois, niin jotenkin liittyi tähän juttuun, että ne puolusti sitä. Eli ne oli ilmeisesti näissä jonkinlaisissa menossa ollut jo osittain mukana ja oli jotain tehnyt aikaisemmin ja ne halusi niin kuin pelata omaa puoltaan ja sitten samalla tietysti puolusti sitä kapteeni, mikä oli sitten tehnyt tämän. Näin oli toimittu siellä sitten. Onko mahdollista, että tämmöinen on tapahtunut 70-luvulla joskus niinku mä oon todella huono tiedäksä tämmöisissä niinku vuosiluvuissa ja muissa, mä en tiedä minä vuonna on ollut toinen maailmansota, ensimmäinen maailmansota, mä en ole niitä vuosilukuja niinku, ne ei ole mun mielessä, että oliko se nyt 65 vai 71 vai 59 vai mitä se oli toinen maailmansota, mutta mä veikkaan, että ja tossakaan ei sitä vuotta kierrottu mulle, ei se ollut mikään ei ollut kalenteria, mistä mä olisin voinut nähdä sen vuoden. Mä päättelin vaan niistä asustuksista ja muista, että oli semmoiset niin kuin merimiespuvustot, vähän likasta vaatetta ja semmoista niin kuin harmaa väristä ja muuta. Ja ei ollut mitään nykyteknologialaitteita, ei ollut mitään puhelimia siellä tai muuta. Niin siitä pystyy, ja siitä meiningistä hapituksesta, niin pystyy päättelemään aika paljon myös. Et mä sanoisin itse jotain 72 vuonna tai jotain. Mut liittyykö tää sota-aikoihin tai muuta? Onko tämmönen keissi sitten niinku jossain niinku jollain tavalla taputeltu? Niinku, onko, kun näitä juttuja varmaan toisen maailmansodan jälkeen jotain on niinku ollut erilaisia tuomioistuinjuttuja ja muita, niin onko silloin ollut jotain juttuja, mistä nyt meillä ei nykyaikaan hirveästi ole tietoa, että onko tapahtunut jotain rankkoja asioita, mitä on tullut julki silloin. Että varmasti on niin kuin maailman historiassa rankkoja asioita, onhan niin kuin asteekit uhras ihmisiä ja muuta. Ja tälleen, että niin kuin historiassa on näitä, niin kuin, onko mahdollista, että meiltä on historian kirjasta jätetty tiettyjä asioita pois, mitä meillä ei ole kerrottu sitä rankkaa historiaa, mitä on sitten selvinnyt, mistä on niin kuin, no Nürnbergin oikeudenkäynnit ja muuta, niin silloinhan oli näitä ihmiskokeita erilaisia, oli niin kuin näitä lääkejuttuja ja muuta, ja oli niin kuin erilaisia. Ja sitten on näitä MK, tiedätte sen MK,
Y, A, B ja niin edespäin Ultra, niin tota, semmoinen oli, ja sitten sehän oli myös Suomessa ollut näitä ultrakokeita. Eli tämmöinen, niin mä mietin tässä, että tässä on sitten jonkinlaista tämmöistä rituaalitoimintaa ja muuta ja tämmöistä trauman purkua ja liittyy niinku, olisiko liittynyt sodan jälkeiseen, just sodan jälkeiseen aikaan vai sota ennen vai siinä jotain. En tiedä noista vuosiluvuista tosiaan, niin tota. Mut sanoisin jotain, että ehkä nyt 68-72 tai siinä välillä tosta vaatetuksesta voin päätellä jotain. Mut joo, niin tällaista, onko tämmönen keissi voinut olla mahdollista? Jossain päin maailmaa, missä on ristilippu. Lipussa risti. Että sellaista, ja onko mahdollista, että tuossa vähän niin kuin näytettiin sitä myös, tämä liittyy tähän laivaan, mutta mä yhdessä vaiheessa sitten mietin, että onko tämmöisiä, kun näitä sisäänkäyntijuttuja on tämmöisiä, jos miettii vaikka eduskuntaa, sä mietit niitä niin sanottuja isoja kaltereita, sehän on kuvattu heti, että sä oot linnassa käytännössä, sä oot niinku kaltereiden sisällä, mutta ne ihmiset menee sitä välistä, niitä isoja pylväitä, ja mistä välistä menee, niin tavallaan ne on saatettu tehdä semmoisiksi rituaali niinku portaaleiksi ns, että, niinku, että okei, tuolta menee sitten hyvät ihmiset, tuolta menee pahat ihmiset, ja tota, tai että tosta joutuu helvettiin tosta puolelta, tosta joutuu tonne ja niin edespäin, eli ne on niinku pyhitetty tietynlaisille jutuille luultavasti, ja sit siellä on niinku, että okei, täällä on nyt nää, mistä pääsee nää, ja sit pääministerit pääsee näistä ovista, ja täältä pääsee ne muut, ja siellä on luultavasti joku tämmönen. Mutta sitten ne ei tiedä sitä, että siellä on luultavasti vielä sitten näille niiden herroille, eli papamuurareille ja muille on sitten siellä omat käynyt ja sitten pankkireille. Siellä sitähän on vuodettu tietoa myös, että Suomen Pankin niin kuin, niistä sellaista sisäkäynnistä ja muista, vai mikä se rakennus nyt olikaan se, missä oli sitten se tyttö oli hyväksi käytetty, mikä sitten avautui sillä yhdellä videolla YouTube-kanavalta, löytyy sieltä yhdeltä se, tota, nyt en muista kanavan nimeä, mutta siinä oli tämä seuraa hänen videoitakin, tämä tota, punahiuksen nainen, minkä haastattelussa oli tämä suomalainen, joka sitten on ollut näissä suomalaisten pankkirituaaleissa. Että tämmöistä toimintaa on niinku taustalla ja salassa, ja sitten ne on niinku tämmöisissä just, että et siinäkin oli mennyt niinku oma ovi sitten, mistä mennään. Ja siinähän on muun muassa se, että mihin sitten, onkaan sille, että presidentillä on vaan oikeus pääsy sinne johonkin tiettyyn juttuun jossain, oliko se mikä virastotalo vai Suomen Pankin talo vai mikä nyt olikaan, niin siitähän just on joku juttu, että on siellä, vai oliko se niinku siellä heti, kun tullaan junalla se, niin rautatieasemalla vai jossain, niin joku tämmönen, että se pääsee siihen tiettyyn huoneeseen. Että presidentillä on vaan pääsy sinne, ja oli katsoa, niin niistä oli käynyt vaan kerran siellä, tai joku tämmönen juttu on kerrottu. Niin mitä joka rituaaleja niissä tapahtuu sitten. Että yhdistelkää palapelin palasia. Samanlaista toimintaa, että joo, että kun se on nyt, kun se on vaan arvovalta sillä, se on nyt joku oma kabinetti siellä. Mutta tai just näitä, että mitä niissä kabineteissa tapahtuu, ja miten siellä menee sitten reitit maan alla ja muuta. Et mä tiedän, että on tällaista maanalaista toimintaa ja muuta, ja tota, onko julkista lukua siitä, kuinka paljon Suomessa katoaa ihmisiä esimerkiksi, tai lapsia ja muuta. Ja tota, itse asiassa nytten yksi turkulainen Sini oli kadonnut nytten, semmoinen ehkä parikymppinen 25-vuotias, ehkä jotain semmoista, alle 30 varmaan en osassa tarkkaa ikää, mutta kuitenkin niin, Oli kadonnut, oli ilmoittanut äidille, ja sitten oli nyt ollut juttua tuossa lehdissä, että hän oli ilmoittanut äidille, että hän tulee sinne, ja sitten ei ollutkaan koskaan tullut tota Keravalle. Et se oli, Turusta oli ollut tulossa, ja muistaakseni näin se homma, ja sitten sit on jotain niin kuin tietoa, että sitä on nähty Tampereella ja tämmöistä näin.
Ja nämäkin on näitä, että kun on nämä vaikutusvaltaiset piirit, niin nämä voi lavastaa niin kuin tässäkin unessaan toimittiin siellä laivalla, että heti lavastetaan joku sitten. Että joo, nyt on löytynyt, että se on ollut, se on, sen hattu on löytynyt täältä esimerkiksi. Ja sitten suoraan taju pois ja pistetään kirjoitukseen, niin kuin kuolemankirjoitukseen käytännössä. Minkä tämän saisit pelastettua, hän meni sitten sinne ottaa niistä naruista sen pois ja muuta. Ja se oli toinen oli aika tajuttomana, se aika huonossa kunnossa, mutta sitten oli, että joo, että no, jos hänet on pelastettu. Niin, tämmöistä, niin kuin, että ihmiset toimii niiden pelko, sen, siinä pelkoenergiassa ja muuta, ja ei pysty siinä pelossaan kyseenalaistamaan myöskään, että se vaatii sitä sydänenergiaa ja sitten myös tietynlaista niin kuin ymmärrystä näistä asioista, että näin toimitaan. Ja ne on aina näissä salaisissa olevissa jutuissa juuri niitä, ketä ei uskoisi, että ne on. Eli korkearvoiset henkilöt, mitä pidetään, se, niillä on se auktoriteettiasema, se korkea arvo, mikä ne on saanut, ja se, miten se saadaan nykyään näissä systeemeissä, on juuri näiden rituaaleiden ja muiden kautta. Näin se valitettavasti vaan toimii, että sä oot tuolla Suomen Pankissa tai jossain muualla ilman, että sä oot näitä systeemejä tehnyt. Ja se, että et sä muuten raketele tuolla jotain miljoonan pyörävarastoja tai muita, ellei ole jonkinlaisia juttuja johonkin. Sehän on yksi suoraan korruptiota, mä en sano, että ne välttämättä olisi näissä mukana, mutta näin ne niin kuin systeemit toimii näissä, että ne saa näitä diilejä luultavasti sitten, kun ne on suorittanut jotain jonkinlaisia tehtäviä, mitä tässä oli se siinä suomalainen tietovuotaja oli myös kertonut anonyymisti sitten, miten häntä oli hyväksikäytetty lapsena. Totta kai siitä tulee traumat, niin sitten ei kauan edes uskonut itsensä ja muuta näissä jutuissa, mutta koska siinä mieluummin sitten mieli piilottaa näitä asioita, että okei, nämä on ehkä mun keksimä, mutta muuta eikä niitä halua miettiä. Traumat yleensä menee piiloon, että on pienemmistä traumasta tai isommista traumasta kyse, niin yleensä ne menee piiloon, että niitä sitten ei kauheasti niin kuin mieti ja tiedosta edes. Ne on siellä alitajunnassa. Mutta tässä on paljon nyt tämmöistä, mitä pitäisi puhdistaa, ja Suomessakin on tätä energiaa. Suomessakin on pankkirit ja omat hyväveliseurat ja tämmöiset näin, että sinne tarvittaisi enemmän tietovuotoja ja muita. Mutta valitettavasti, että siellä ei hirveästi tietoa vuodeta, koska siellä on moni joutunut näihin rituaaleihin nyt osallistumaan, ja niillä on oma osuus näissä. Mutta heidän pitäisi sitten vaikka anonyymisti, ja pitäisi jonkun sieltä nyt oman tunnon kautta tulla esiin, että okei, olen joutunut näihin juttuihin, minut on puoliksi vähän niin kuin pakotettu sinne ja on pitänyt mennä näihin ja on sitten on siinä tietyssä energiassa, demonisessa energiassa ne on osallistunut, vaikka jos halunnut, mutta on tehnyt näin, koska että pääsee eteenpäin ja on semmoinen ilmapiiri, että jos ei tee, mitä sitten itselleen tapahtuu ja muuta. Eli siellä painostetaan ja muuta, niin nyt on oikea aika tulee esille näistä ja kertoa, että okei, olen tehnyt väärin, olen kokenut tämän energian ja miksi on toiminut, missä energiassa on toiminut. Tuntunut niin kuin pakotuksia alta painostavaa ympäristöä ja pelkää, että itse oma henkilökään jotain, jos ei tee näitä, että kiuttaa sitten muita, kun siellä on, siellähän mennään sitten miakat kädessä siinä yhdessä niihin koko tämmöisiin kokoontumisiin ja sitten siellä on tämmöiset näin ja sitten sanotaan, että pitää tämä uhras tehdä ja niin edespäin, että lipastaan tuolta ja niin edespäin, että tässä on nyt uhri ja tällaista näin ja se on niin kuin näitä eri tasoja sitten näissä menee sitten rankemmaksi noissa, että sitä adreaa saadaan talteen, ja se ei ole pelkästään se fyysinen veri, vaan se henkinen energia, mikä sitten yhdistyy sinne alempaan astraalin siitä, miten nämä kytkökset tehdään. Ja kyllähän me tiedetään, että on ihan niin kuin avoimia satanistajakin ollut, mitkä sitten rituaaleja tekee, ja on sitten näitä, mitkä uskoo niin kuin ilmoittaa itse satanistiksi, mutta ei välttämättä näitä rituaaleja tee, mutta larppaa sitä tai muuta, mutta ne on sitten eri juttuja kuin nämä, mitkä on näissä syvissä jaostoissa, niin ne on sitten vähän rankempia nämä tämmöiset rituaalit ja muut. Että meidän pitäisi herätä nyt tähän tietoisuuteen, kun näitä tuodaan enemmän julki nytten. Ja ihmiselle rupeaa avautumaan näitä traumoja ja juttuja, niin ne tulee nyt puhdistukseen ja tietoisuuteen. Tietoisuuden kautta ne tulee puhdistukseen ja tämä on sitä aikaa. Että erilaiset ritarikunnat, tai ei välttämättä ritarikunnatkaan, ehkä siellä ekotasolla ei oikein mitään, että siellä kokostetaan ja syödään hyviä, että mukavia herrojahan ne vaan on. Sillähän ne vaikuttaa ulospäin, että sinne pitäisi jotkut saada soluttautua ylemmille tasoille. Mutta ja sitten mitä tahansa, mitä näitä sitten on Suomessa? Vapaamuurarit,
on varmaan se korkein juttu sitten. Et mä en tiedä, eri ritarikunnat, niitä voi olla omanlaisia jaostoja, mitä sit on, mitkä ei liity toisiinsa. Ja täällä ne on vaan sitten rahakorruptio yhdessä ehkä, mutta tästä pitäisi sitten kysyä varmaan Junnulta, että mitä siellä ritarikunnissa. Että mutta hän on siellä nyt vähän olemilla tasoilla ilmeisesti. Ja se voi olla ihan eri tosiaan nämä ritarikunnat. Mä en tässä nyt tiedä näitä juttuja, mutta mä sanon vaan, että kun siellä on nämä tietyt jutut, että sitten kun mennään tiettyihin juttuja ja muuta, niin tutkipa sitä, että onko siellä jotain alueita, mihin ei saa mennä. Kun näissä kokoutumissa muissa ollaan, että on näitä siunattuja tiloja tai muuta ja alueita tai muuta, niin onko näissä semmoisia, mitkä johtaisi sitten maan alle, onko siellä mahdollisesti jotain paksuja isoja ovia, onko siellä mahdollisesti jotain rituaalitiloja. Ja tällä tavalla, että miten liittyykö nämä ritarikunnat sitten vapaamuurahjelin, tekeekö ne jonkinlaista yhteistyötä ja onko sitten meidän presidenteissä on ollut näitä, mitkä kuuluu, eikö Saulikin kuulu ritarikuntaan, miten nämä menee. Ja näihin juttuihin, eli meillä ei ole riippumattomia tuolla oikeasti demokraattisesti äänestettyjä tyyppejä, vaan tämä kaikki menee ihan eri tavalla, mitä meille uskotellaan. Se vaikka meillä voi jonkinlainen julkinen näkyvä äänestysprosessi voi olla, niin se, miten siellä taustalla jossain muualla sitten vaikutetaan niihin loppujen, niin sehän on noissa äänelaskennoissa näkynyt, että jos siellä on joku pääsemässä jo, kun ei ne voi ihan kaikkea niin kuin hallita, niin aina tulee ääniä ja sitten yhtäkkiä vähenee ääniä, tulee ääniä, vähenee ääniä, tulee ääniä, vähenee ääniä. Että se on näkynyt aina, että joka toisessa laskennassa tuleekin sitten jostain muualta lisää, että Suomessakin on näin ollut, kun olen näitä äänelaskuja tarkkaillut, muun muassa silloin, kun piratteja pitäisi päästä eduskuntaan paljon, niin olisi päässytkin meemi äänillä vaikka monta. Sitten siinä piti päästä vaan se yksi tai kaksi. Tai päästettiin vaan yksi tai kaksi siinä, koska sen jälkeen sitten päätettiin, että ei päästetä yhtään. No Ano pääsi sitten, se oli niin kuin ainut, että siellä päätettiin päästetään yksi, mutta sitten Anon jälkeen päätettiin, että ei päästetä yhtään. Ja miten viime mallit meni? Ei yhtään päässyt, vaikka olisi ollut paljon hyviä ehdokkaita, mitkä oikeasti varmasti on, niin slimmiäänetkin vietiin ja niin edespäin. Että tässä on ihan selkeätä juttua ollut se, että sinne ei vaan niin päästetä enää, koska se homma on niin hoidossa. Tarkkailkaa näitä ja olkaa tietoisia. Tästä tuli vähän pitempi kuin noista muista aikaisemmista tämmöistä. Raise
Jos tuon tyyliset setit sua kiinnostaa, niin kansi tilata kanava, näitä tulee lisää. Ja videolla on myös linkki Suomen galaktiseen liittoon, missä on muutakin avaruusinformaatioa. Ja siellä voi halutessaan liittyä jäseneksi, niin saa jäsenlehtiä ja lehtiä ja myös niitä aikaisempia kanavointeja, mitä ei ole tällä kanavalla julkaistu.